No niin, tervetuloa tänne Mr. Etätyömiehen meemiluolaan. Eli täällä minä ajattelin rakentaa nytte näistä tämmönen. Eli siinä meillä on kuivakoakku. Se on joku 10,5 voltti oli tuossa. Se on ihan kuiva. Sitten meillä löytyy tämmönen salvakeosa, eli amperimittari. Tuota autolaturista revii irti. Siinä on pari akkukenkää, sama juttu. Otettu tuosta irti noista siitä autolaturista. Pikkusen jotakin liittimiä, mitä löysin. Lajitelma sokeripaloja. Yleismittari. Sitten tuommoinen mopon ajovalo pistetään kuormaksi. Sekä sitten rikkonainen jatkoroikka, josta mietin sen kytkentä, johon sieltä turbiinilta kolmivaihe kytkennän siihen MPPT:hen. Ja kaikki luikkautan tämmöiseen mädäntyneeseen kärpäsloukkuun vanhaan styroksipoksi. Niin ei mitään, minäpä rupean rakentamaan, niin katsotaan minkälainen vehe siitä tulee sitten. Palataan asiaan. No niin, siinä se nyt on. Melekonen härkki. Eli lähdetäänpä ihan alusta. Eli turbiinista lähtee kolme vaihetta, menee sähköjohtoon. Siinä on pitkä, ihan normaali jatkoroikka, revii vaan päät irti ja laittoon kolme vaihetta. Eli sieltä ne menee tähän lataussäätimeen. Ja lataussäätimestä lähtee plussa teippauksen kautta tuohon amperimittarille, mikä todennäköisesti ei toimi. Ja amperimittarista lähtee miinuspuoli sokerirasiaan, tai sokeriliittimeen, ja sokeriliittimestä menee tuonne miinukseen. Ja samaan aikaan sitten mä sokeriliittimestä lähtee plussaan ja miinusnavalle. Ja sitten nämä toiset piuhat on tämän ledivalon piuhat. Eli se on jatkuvasti ottaa virtaa tuolta akusta. Eli niin kuin sanoin, niin akku on aivan kuiva, 8,34, joten pyöräytetäänpä tuulimyllyyn, niin katsotaan lähtikö se jännitteet nousemaan. Eli saadaanko niin kuin minkäännäköistä ytyä tuohon mittariin ja saadaanko me niin kuin ladattuun tätä akkuun. Ja siinä on lamppu alkaa himmenemään. Minä pistän nytten telineeseen tämän puhelimen ja ruvetaan rullaamaan. Se leikkii homma, eli laitetaan tähän ensimmäisenä. Mulla on tässä sähkö, johon pätkä on välissä, eli tää on niin sanottu momentti. Eli jos tuntuu, että tuo käpi tykittämään liikko, niin ei säre mitään. Mutta katsotaan, pistetään tuosta täydet vejot. Lataus lähti menemään. Yleismittari näyttää 10,2 volttia. 3, 4. Se arvelinkin. Amperimittarissa ei lämmittä. Yhdeksän
8.99. Eli tää nyt on mulla tuolla maksiminoppeudella tällä. Maksiminoppeudessa täysin kuiva akku. MPPT ei ole lämminny. ...8.3 on nyt jännitteet. Pistetään tuo ykkös. Tällä pienellä ei jaksa nosto edes jännitä. Ei vaikuta tuota. Sarkevalo pikkusen rapsaa tämmöisellä pienellä pinta. Sitten kun laitetaan täysveto päälle. Yrittää sitä jännitettä nostaa vaan. Todennäköisesti tässä porakonneessa on vielä liian pienet kierrokset, että pääsisi oikein kunnolla. Mut kuorman kanssa niin tuntuu olevan, että ei pääse oikein jännitteeksi. En tiedä, jos on sitten tuo täysin tyhjä akku. No niin, seuraava testi otetaan, että otan tuon lampun pois tuosta kokonaan kuluttamasta sitä sähköä. No niin, eli nyt otettu lamppukuorma pois. Lamppukuorma pois tuossa, niin katsotaan mihin jännitteet nousee, kun ei ole tuon mitta on ihan perkeleen tehokas tuo ledikisko oli. Eli 11 volttia on tämmönen. Tämä hetkinen kuorma. Pitää saada tästä turbiinista irti. Vähän jarruttaa näköjään, kun tuota suilu lentää tuota. Eli kaikki kierrokset ei näköjään mene tuonne turbiiniin. Oho. Niin kuin just näin. Joo, eli niin kun kovasti painan, niin nousee. Eli tämä surraa tyhjää tuolla tiellä akselissa. Se antaa niin paljon tuo. Oi, se antanut. Kato, yli 12 volttia on nytkin, kun painan vaan. Kyllä sieltä tulloi lattausjännitettä. Ja akkukin kato lattautuu, on jo 10.9. Helvetti, tämähän saattaa toimia. Vielä yksi testi, me otan tuon rikkonaisen amperimittarin pois välistä, kun siinä on joku käämi, niin jos sekin vielä jarruttaa, niin palataan asiaan senkin jälkeen. No niin, nyt on otettu se amperimittarikin pois välistä, niin katsotaanhan mitä se vaikuttaa. On kyllä se nostaa, mutta heti jarruttaa 12 voltissa, että alkaa kumisuilu lentämään. Eli toisin sanoen akussakin on, kato, jännite noussut jo 11, eli kyllä tämä toimii. Sen minkä se on luvattu toimiva, eli tuottaa sähköä 12 volttia, siis tämän jännitteen säätimen jälkeen. Hyvä, ei mitään, pistetään seuraavaksi tämä tolopan nokka ja
pistetään tämä pönttö vähän fiksummin kassaan ja pistetään odotellaan tuulisia kelejä, että saadaan laitettua sitten niin kuin oikealla tuulella ja oikeat ropeilit tuohon, että se niin kuin oikeasti pyörii tämä akseli, eikä noilla akkuvääntymillä, niin katsotaan mitä tapahtuu. Kiitoksia, pistäkää tykkäyksiä, tilatkaa kanava ja jatketaan tällä aiheella. Hyvä, morjes!